täällä pärjää ihan hyvin sillä, että sä oot niinku tavallaan vitun pitkälle oma itses vaan. Sä voit lompsia kumisaappaat jalas jonnekin tai sä voit mennä sinne. Ja sitten on taas sellaisia tilaisuuksia, mihin ei ehkä voi tulla, niin ei sinne kannata tunkeakaan silloin. Pysy poissa. Kyllä sitten pyytää sut ja hyväksyy sut sellaisena kuin sä oot, jos sä oot riittävän kova jätkä, niin kokemus on se näyttänyt. Mutta rockmies, jos puhutaan rockmiehistä, rockmies ei lähde linnanjuhlille. Se on mun mielestä siitä lähdetään. Niin kauan aikaa, kun mua ei sinne kutsuta, niin mä tiedän, mä oon oikealla jäljellä.